2022 vuoden UMK:n jälkeen. Kyllä se jäi vähän kaivelemaan. Revanssia vaaditaan. Joo, nimenomaan. Ensimmäinen asia, mitä tästä biisistä ikinä syntyi, niin oli kertosäkeen ensimmäinen melodia. Se tuntui samaan aikaan niin oikealta ja niin väärältä. Niin erilaiset, mitä me ollaan tehty. Tämä on tosi periaatteessa duurinen melodia, mutta ehkä se on tässä nyt se juttu. Siinä kohtaa, kun Kertsis oli noin melodiat, Vakkari biisin kirjoitustiimi saapui meidän studiolle, eli Elise ja Sara. Elise and I came over and we knew we had something very, very cool. There's a lot of melodies just flying around the room. And there's Nila like either on an instrument or kind of half producing and you can kind of see, almost hear from his head the things going on. And when we sent you a first like actual demo of the song, I think you freaked out as well. Yes, I did. I did freak out. I was like, they are like so bold, you know? Like, wow, they really took the next step. Mua on pitkään kiehtonut niin kuin tekoäly niin. Ja sen käyttäminen. Joo, me taidettiin jossain kohtaa siitä vähän keskustella, että pitäisikö tähänkin saada jotain tekoälyä. Oltiin Saran kanssa. Otettiin pöydät tää bridge. Sen pitää olla jotain tosi simppeliä, jotain käskyttävää, joka johtaa siihen instrumentaaliin. Sitten me vaan päätettiin, follow me, so you can be free. Mä tein sit vaan AI:lla, että okei, tämmönen. Mulle se oli ihan selkeä, että ei me tulla tähän todellakaan rekkaan niin kuin mun puhetta, että tää on niin kuin täydellinen. Ja se ensimmäinen editti, mikä sit syntyi, follow me, on tasan samanlainen kuin mitä se oli silloin. Niin. It's just so epic and has this really cool energy, but it's still like fun and playful and energetic and crazy catchy. Tällä kertaa me halutaan päästä katsoja vielä lähemmäs meitä. I think Cyan Cakes is like the next step. It's a little bit like the sprinkles on the ice cream, where you actually could bring a female front figure and show how much power and strength the Finnish women have. We need Cyan Cakes in Eurovision. Cyan Cakes! No, tollasta saa. Kun pääsi tekemään Jussi Karvisen, Daniel Okasin ja Santeri Kauppisen kanssa, niin ei pieleen voi mennä. Se mania huuto, se oli niin kuin ensimmäinen asia, mitä mä keksin koko kyseiseen biisiin. Kaikki, ketkä on huoneessa, huutaa samaan aikaan yhteen mikkiin. Ja se tuo mun mielestä tähän biisiin semmoisen jotenkin aika syvän fiiliksen. Siellä alkoi jengillä kurkkuun sattua, kun huudettiin maniaa. Me lähdettiin tekemään Maxin kanssa biisiä tota studiolla alun perin itse asiassa semmoisen ihan niinku random sointukierto loopin päälle vaan alettiin kirjoittaa tätä Kertsiä. Soitettiin Mr. Beverly Hillsille, että hyppääks äijä tähän ja se oli innoissaan siitä ja alkoi heti värkkää sitä ja sit loppui historiaa. Se Max vaan sanoi, että sä halus gitarasoolo siihen biisiin ja soitin sen ykköselle sisään vähän improvisoin ja ei siinä mitään. Se on ihan hemmetin hyvä soolo, eikö se ole? Kun mä aloin noita verseitä kirjoittaa, niin mä aloin just miettiä, ettei niinku sanois jotain niin ympäripyöräiltä, että ollaan tietyssä paikassa. Esimerkiksi kerrotaan, että tullaan bussilla Siilijärveltä Helsinkiin ja miten ne nousut ja laskut näkyy mun elämässä. Ja toka verseen mä jätin niin kuin tahalleen seuraavaan päivään, kun mä tiesin, että seuraava päivä on vähän heikempi, niin sit siitä saa niin kuin ammennettua sitä moodia. Niin kuin mä siinä sen toka verseen aloitankin, että eilähän mulla meni vielä hyvin. Tää päivä sekava ja hito vaikee. Tää aamu sekava ja hito vaikee. Joku biisi on niin hyvä, niin sä haluat toistaa sitä biisiä uudelleen ja uudelleen, niin mulla kävi tossa kertaisessa sama, että se oli jo niinku, kaikki oli jo valmis, mut sit mä haluaisin vaan uudestaan, laita vielä rekkaa ja sit mä vaan niinku, mania! Musta tuntuu, että mä sen koen!
Ei en mä voi edes sanoin kuvailla. Rupee itkettää vaan. En mä usko vieläkään, että mä oon mukana. Paskana on ehdottomasti mun mielestä voimabiisi. Se ei ole ihan perinteinen voimabiisi, että siellä lopussa jossain C-osassa tulisi vähän jotain toivon pilkahdusta. Tässähän ei sitä tuu, vaan ollaan koko ajan ihan paskana. Joskus ehkä mä valehtelen terapias ja kavereille. Ekassa versessä tulee tämmönen kohta, että joskus ehkä mä valehtelen terapias ja kavereille. On muutenkin tosi siis semmoinen itkupilli ja kunnon herkkisä. Siis itken päivittäin niin kuin mitä ihmeellisimmille asioille. Olin itse menossa terapiaan. Ja oikein niin kuin keräilin itteeni siinä ovella, että okei, Sara, nyt sä menet tonne ja nyt sä et itke. Mä en ymmärrä, miten ihmismieli toimii, mutta jotenkin mulla tuli semmoinen fiilis, että sille terapeutille tulee paha mieli, jos se näkee, että se ei olekaan auttanut, että mä oon käynyt siellä. Mä sanoin, että haluan, että kaikki on mahdollisimman överiä. Ja nää ymmärtää sen niin hyvin. Sara toi sen paskana titlen. Me niinku vähän tyrkättiin koko ajan sitä titleä eteenpäin, että voiko tuommoista nyt kirjoittaa poppibiisiä. Mutta sitten me oltiin saatu se kertsi valmiiksi ja me keksittiin, että no mitä jos se huutaa siihen loppuun vaan, että mä oon paskana. Katto studion ikkunasta, kun siinä on semmoinen tie heti, niin tuli se fiilis, että mulla on toi olo, mikä tuossa biisissä on se ydin sanoma. Sulla on maailman hirveän asiaa tapahtunut just sun elämässä ja autot silti kehtaa ajaa siinä ja elää niiden normaalia elämää, että miten kehtaa. Toi ajatus oli niinku isosti läsnä siinä ja siitä oli kaikilla niinku kerrottavaa. Emmi keksi sinne upean rimpsun niinku linnut, junat ja internet, mutta sitten meillä tuli haaste, kun et ei niitä voi niinku perua. Mä oon kuunnellut tätä niin kuin aamuisin mun voimabiisinä ja salilla ja joka paikassa. Tavallaan se, mihin mä kiinnityn, niin on se just se kertsin niin kuin pysäyttäkää ja tavallaan se, että miten Sara laulaa sen. Se menee niin isosti kaikkien kerrosten läpi tavallaan se sana, se melodia ja sitten se Saran tulkinta yhdistettynä. Vaikka se on niin surullinen asia, niin siitä tulee silleen voimakas olo. Mä ehdottomasti haluan, että kuulija saa tästä biisistä sen luvan olla rehellisesti vaan paskana. Sitten vaan suunta ylöspäin. Se helpottaa kummasti, kun joku sanoo, että okei, tää on deadline. Niin yhtäkkiä rupeaa tapahtumaan, että okei. Biisin työstö alettiin tekemään varmaan 5 vuotta sitten suurin piirtein. Mulla oli tapana mennä vessaan ja oli kynä, mutta ei ollut paperia, niin kirjoittanut sitä kirjeisiin vessapaperia näin. Ja sitten vaan niin kuin istuin asioilla. Mietin sitä kertsiä. Miten sen sanoisi nätisti, oli pitkä istunto, niin siinä oli hyvää aikaa. Niin. Kun mä olin Ghanan reissussa, niin se biisi oli vielä eri muodossa, mitä se nytten. Ja sitten sitä tuli fiilisteltyä paljon ja yritin vähän haistella myös tunnelmia, että toimiiko tää tyypeille ja näin. Ja niitten iloksi. Meidän naapurissa joku jamaikalainen äijä, jolla oli hirveet soundsystemit. Fiilisteltiin vasta demoista. Ylipäätänsä yritin hakea sitä vähän vibea, että kun ollaan täällä näin, niin mikä meininki. Ja sitten rupesi totta kai niin kuin myös pureutunut niin sanoihin. Black velvet rose, holding it close. Monessa on kulttuurissa ylipäätänsä tämä musta ruusu edustaa kuolemaa, mutta sitten se ehkä niin kuin mikä tai moni ei välttämättä tiedä, niin se edustaa myös uuden alkua. Siis Clone kaikista versioista saisi yhden levyn aikaiseksi. Se on niinku tavallaan elänyt niin paljon, että se on vaan niinku etsinyt siellä taustalla muotoonsa. Ja välin tietenkin, että pitääkö sitä nyt väkisten vääntää, jos tämä niinku ei löydä muotoonsa, mutta sitten niinku samaan aikaan tulee semmonen, vähän semmoinen olo, että nyt mä oon hävinnyt tälle biisille, jos mä en nyt saa sitä. Niinku. You're gonna make it glow. Se voi niinku muotoilla monella eri tapaa, että mikä se biisin sanoma on, mutta jos nyt katsoo elämää ylipäätänsä, että sulle tulee paskaa, sulla tulee vähän niinku kultaisia aikaa, mitä tahansa. Ne kultaiset ajat ei tuntuisi välttämättä niin kultaisilta ilman sitä paskaa. Mutta niinku kertsessä jo vähän viitataan. You're gonna make it glow. Tultiin kertosäkeeseen hause piano, se oli vaan joku fiksaatio. Tehdään vähän kertsistä hausempi fiilis.
semmoinen vallitseva viimeinen elementti oli bassolinja, joka tavallaan kuitenkin aika iso osa kappale. Sitten kun tämä homma lähtee tärähtään tuolla Nokia-areenalla, niin ei siinä oikein varmaan muuta voi kuin pitää penkistä kiinni. Kyllä sä tiedät, homma paukkuu. Laitan nämä mun taikashortsit päälle, niin se on mulle silleen terapiaa. Meillä on vähän hiljaisempaa sinne sitten keikkojen suhteen korona-aikaa. Ja me alettiin siinä miettimään sellaista, että pitäisiköhän Teemun mennä Euroviisuihin. Ja mä olin yksi päivä siis suihkussa ja yhtäkkiä No Rules rupesi soimaan päässä ja se oli siinä sitten. Se oli silleen, että niinku, et wow, että nyt ei ole niinku sitä ihan perus Suomen top 50 listakamaa. Et. On semmoista top 10 soundia enemmän. Top 10, kyllä, kyllä. Silence, I say, this is my time. Biisihän perustuu vaaran tuntuun ja siihen, että ei ole niitä sääntöjä, mitä normaalisti pitäisi noudattaa. Ja sitten tosiaan, kun Henrille siinä oli siis studiolla kertomaan, että tällaiseen tempoon tämän pitäisi mennä, niin... Kylmä hiki tulee. Että okei, että tällaista. Niin kun tottuu semmoiseen niin kuin ihanaan 120 bpm, joka on semmoinen niin kuin kiva keskitie, niin sitten pitää nostaa 40 bpm, niin kuin vähän silleen alko puntit tutisee, että saako näin tehdä, mutta totta kai. No rules. Mä tiesin, että tää menee UMK:hon, mutta mä en tiedä, että mä oon siinä mukana. Mä sanoin aika oikeastaan alusta alkaen, että mä en sit tuu laulaa tässä. Hankikaa joku fiittaaja. Ja sit mä en tiedä, oliko se Jussin juoni, että hän ei sit niinku oikeesti etsinyt sitä fiittaajaa. Sit biisi pitikin lähettää ja siellä on mun laulut. Ja nyt mä oon täällä matkalla Eurooppaan. Why not ja no rules ja maximum. Ja nämä on tämmöisiä niin kuin mottoja, mitä mä niin kuin viljelen koko ajan. Että jos tulee vaikea tilanne elämässä, niin sitten saadaan niin kuin kuiskaa itsellä silleen no rules, no rules, no rules. Jos on niin kuin firman bileet maanantain, että voiko tämä olla maximum? Sitten niin kuin todellakin voi. No rules-biisi on semmoinen, että se voi olla just se oma itsesi. Mä toivottavasti sillä mun häpeilemättömällä esiintymisellä niin kuin annan jotain yleisölle, että se harmaa harmonia menee niin kuin puhki ja ne voi niin kuin silleen, että okei, ei tää olekaan niin vakavaa, että ei tarvikaan seurata niitä uusimpia trendejä, vaan asiat voi tehdä myös 100-prosenttisen aidosti ja silleen primitiivisesti. Kaikki mitä mä soitan DJ-keikolla ja tää projekti, niin tää ei mitään semmoista niin kuin huumorimusaa tai kaikki mitä teen niin kuin esiintymislavalla, niin teen niin kuin täysin. No rules! Okei, mä myönnän, se särähti mun korvaan. Se tuntuu, että tää on liian tyhmää. Mut sit se yleensä on just silleen, että kun sit se on aluksi vähän tuntuu, että kehtaaks mä, viittiks mä. Niin silloin me ollaan yleensä oikeiden asioiden äärellä. Kuori mua. Mä olin DJBBn kanssa hänen studiolla. Kuunneltiin jotain biisejä ja Perttu lähetti niitä sitten Veikalle ja sitten tämä kyseinen biitti tuli sieltä aika pian sen jälkeen. Joo, ensinnäkin se refe oli just semmoinen, niin kuin mikä osui sinne mun sektorille, että oli kiva lähteä tekemään. Sitten tuli nopea myös Siniltäkin se ensimmäinen demo. Se oli vähän kuin se, että kotiin olisi mennyt, se oli täydellinen. Me itse asiassa alettiin niin kuin miettiä sitä showta ja sitä pukua ja asua ennen kuin me edes kertsi oli valmis. Et sit siinä jossain vaiheessa, kun mä sanoin, että voisiko tää hei olla UMK? Ootko miettinyt? Mm. Sitten me innostuttiin siitä tietysti vähän ehkä sen Fireballin asiosta myös. Joo. Ja musta tuntuu, että se niin kuin kertsin melodia tuli Vilmalt silleen tyyliin. Heti kun se kertsi alkoi, niin sait vaan sitten me oltiin kaikki ihan jotenkin fiiliksi. Sitten se lähti siitä jotenkin niin kuin kasaantuu. No Kuorimon biisin sanoma on tietysti sitä, että kun mä oon tässä niin kuin leviksistä asti 10 vuotta kantanut ihmisten mielipiteitä mukana ja musta tuntuu, että mulle on liimattu tosi monta kerrosta päälle, että nyt Sini on tämmönen ja Sini on tommonen ja Sinillä ei ole mitään muuta kuin tää levikset.
nopeasti kuulemalta saattaa kuulostaa tosi flirttailevalta, tosi semmoiselta niinku tihkuvaa seksiä kuin biisi. Mut sit kun sä oikeesti kuuntelet se sanomaa, niin se on niinku paljon paljon enemmän. Mä oon ehkä ihminen semmonen, että mä aina rakastun ihmisten niinku persoonaan ja sisältöön. Se sun sisältö on se, mikä on niinku seksikästä ja jotenkin kiehtovaa. Biisi loppui jo vähän tämmönen viime hetken hulabaloo, koska toka vikana päivänä tuli semmoinen olo, että tää biisi pitää loppua niinku dramaattisemmin, mitä tää nyt loppuu. No se unboxaa mut nyt tästä täällä, että se sopisi hyvin niinku lopettaa tavallaan niinku sen biisin. Mut sit siinä kohtaa meillä ei ole enää aikaa nauhoittaa sitä uudestaan, joten meidän piti leikata se sieltä keskeltä biittiä, mikä on hyvin tämmönen normaali tapa, ei siinä ole mitään ihmeellistä, mutta siinä oli siinä kohtaa editoitu sitä lausetta sen verran, että se ei mene päälle sitten niinku sen seuraavan osion kanssa, niin sieltähän lähti se vika L sitten pois. Niin nyt se biisi loppuu, että unboxaa mut nyt tästä. Show the red flag to the bull and you know what the show begin. Matador, valoilele. Mun taisi tulla se Vox Populi-idis ja sit mä soittelin sinne jotain kitaraa ja heitin vähän rumpua sinne. Vox Populi used to be a radio show in Estonia where people call in and speak their mind, their opinions about what's going on in the country. Kun se aukesi mulle, mitä se niinku sana tarkoittaa, niin ehkä sen ensimmäisen niinku ajatuksen myötä mä aloin sit kirjoittaa niinku ensimmäistä värssyä siitä. Se, että kuka on väärässä ja kuka oikeassa, niin se on niinku, sillä ei ole tavallaan väliä tässä biisissä, vaan sillä, että käyttää ääntä ylipäätänsä ja yrittää niinku käyttää sitä muuttaakseen asioita parempaan. Tässä on hyvin paljon toivoa myös tässä biisissä tavallaan ja semmoista tietynlaista niinku hauskanpitoa ja voimaa jollain tavalla. Nämä äijät on sellaisia, että mitä hullumpi idis, niin sitä enemmän ne innostuu. Joka kerta, kun tuli joku idea, että viedäänkö vähän tähän suuntaan tätä, ja sitten on silleen vartin päästä äijällä on joku silleen kaksi eri vaihtoehtoa, että mä tein uudet verset tähän, kun sä kävit vessassa silleen. Okei. Vox Populi, Vox Populi. Mä oon silleen, tää. Siinä taisi olla minä, sit Anja Nublu. Ollaan menty tällaiseen kolmiriviin ja sit mulla on ollut mikki siinä edes. Ja sit me lähdettiin vetää sellaista maailmanlopukuoroa. I just really want to add like a cherry on top of what was going on. 2, 3, 4 guys having fun in the studio, exchange of energies. Hopefully the people can feel or sense that the guys who made the song were having fun. They're gonna be energized. I hope they're gonna be smiling. I hope nobody's gonna be crying when they hear it. Hopefully nobody's gonna be sitting. No. Yeah. That's the number one rule. No sitting.